Sitten viimeinen ihanus. Kyllä, tässä on tää alku varsin kiva. Tää on kyllä vittuun meihemiä tää alku ja sitten tuo juoksu tonne pyramiidille. Joo. Tästä, tää niinku vois olla definition arena shooterille. Joink. No sitten vaan. Musiikkikin on sen mukainen. En tiedä kuinka antikliimaattista tää on, kun meitä on kolme kahtomassa näitä niin, suuntia. Se on kyllä totta. Tässä on yksi vähän orpo olo. Tässä on lisätty näköjään tuommosia. Joo, no meillä oli ne extra enemit. Joo. Että en tiedä, että onks noin yksin pelillä serios tasolla. Ei muistaakseni kyllä. Joo, tää ja niinku Second Encounterin viimeinen leveli, niin ei saatan. No. Sämi ja parhaimmilla. Onkohan tääkin vaan niin antiklimaattinen niinku se Memphisi, että... Niin se, mikä vitun Metropolis. Niin Metropolis justis. Se oli aika läppä. Se oli kyllä, mä oletin niinku jotain niin hirvetä teurastusta meidän osalta niinku, että myö otetaan turpaa, mut se oli niin antikliimaattinen, että... No, kolme ampuu miniikä, niin laihtaa aika. Niin silleen ne spavnaa niin saman tien vaan siihen, niin... Ois pitänyt pistää vähän enemmän strengthiä enemmän, niin ois ollut haastu. Kleerit on vähän niin heikkoja, että... En tiedä pistäisikö siihen... Second Encounterin pikkusen jotain enemmän strengthiä päälle. Tulisi ainakin haaste. Muistaakseni sitä, että saako sitä nostettua 25% välein, niin pistäisi 25 tai 50 lisään. Niin, kokeilee aluksi vaikka 25, niin... Niin. Sitten nostaa 50, jos tekee... tuntuu siltä. Sitten on ehkä vähän semmonen antikliimaksi. Kaikki jatkuu samaan pisteeseen. No. Oho. Sinähän on tyyppi. Joo, kuuluu vähän reptiloidin ääntä. Oho, se olikin iso reptiloidi, mä luulin, että se oli pieni. Joo, on kyllä just vähän semmoista, että mitään järke. No kyllähän tässä tää alkoi muutenkin aika helppi. No joo, sitten kun rupee tulemaan niitä vähän kovempia, niin... Sitten ilo irto. Ja niin sitten kanssa kosti jossain vaiheessa pelaamaan tota leftistä meidän kanssa. Left for dead. Joo. Joo. Jetsosen kanssa pelaattiin sitä tässä. Pelattiin yksi kampanja läpi sitä tossa. Se oli ihan jees kyllä. Se oli vaan se meikäläisen meihemi kyllä semmoista, että... Oho. Nyt tulee sitä laskijasbulli. Mieti nyt, kun tohon tekis semmosen tekstuuripäkin, että tossa olis Bulmentulan naama. Se ei tullu hyvää. Vitu peli paranis niinku 100%. Vitu on suonikka tää härkiä. Kyllä. Stin. Lisää härkää. Stin. Ja nyt sitä sitten rupee tulemaankin. Pari kappale. Ai vielä ei tullut sitä hirvetä pullimäärää vielä. Se kohta tulee. Ota osumaan kuin pieni eläin tälle. Nyt mä katson, kun cannonballi vaan vuoropyöryy hiljalteen naaman päälle.
Tää olis kyllä johonkin omalle keikalle niin introks tää musiikki. Mm-hmm. Kun ne tämmönen slow build-up tekee vielä jonkun semmosen, että soi 15 minuuttia tyyli. Niin. Ei rupee vituuttaa ketään. Tämmönen oikein slow build-up vaan siihen, että pikkuhiljaa vaan nopeentuu tempo. Kylläpäs sitä nyt tulee. Aha. Ja kun ei vitti mitään cannonballiakaan käyttää, niin aina vaan jotain minigoni. Cannonballi oli tuossa just hyvä. No nyt rupee tulee sitä bulli. Ja. No, Circle pit! Cannonball, vittu spää. Vittu, heti rupes tulee turpaa vitusti. Nyt. Joo, nyt sitä cannonballia kannattaa. Joo, tää on kyllä kun olis pitänyt raining bloodin laittaa taustalle soimaan. Jep. Tässä on mitään järkeä. Raining blood. Raining blood. Caught in a mosh. Eiku I am the law. Täällä on joku... Ui saatana. Surprise, trap has been activated. Voi vittu! Ui saatana kun tulee sitä mekki. Ei ollut kyllä sen arvosta. Hyvä, kun tuolla oli semmonen yksi pieni armor shardi, niin tuli perkele varmaan 20 mekkiä päälle. Niin, se on aina eniten pian minä ottamaan. Ahneella on paskanen loppu. Kyllä. Lob. Yksin pelillä tää on kyllä niin saatanamoista strugglea koko systeemi, mutta nyt tää on vähän tämmöstä. Toinen käsi housus. Koko lailla. Into the cave! Don't utter a single word. Whiskey in a charo. Nyt pitäis pistää jotain nileä soimaan. Olis aiheeseen sopiva. Ois kyllä. Se on hyvä, mä aina single playerillä veti tän kohan tuolla laseraseella, koska sit tää on kunnon Star Wars. Aha! No ne. No kaikki niinku teleportattiin tähän. Joo. Niin, sitten juosta. Joo, sit kannattaa vähän niinku juosta. Muuten Uggsan tulee ja kävelee päälle. Joo, se on vähän näin. Mikäs täällä on? Täällä on joku soikretti täällä oikealla kaukana. Aijaa. No, täällä näkyy joku tommonen ihme systeemi. Mä menen kattoo mikä se on. Joo, menen vaan. Me ollaan täällä. Joo, työ voitte riehua siellä, niin. Menen kattoo mikä tää on täällä. Hyvä, kun mä vaan kattelen tätä Battlefieldia täällä kauempaa.
täällä on Helaa ja joku Buddhanpä. Okei. Okay. Ei vittu, nyt. Alkaa olla vähän huonot paikat. Oi vittu, täällä tuli armeija kamikatseita. Jesus fucking Christ. Vittu. Ja meidän kyytikin on horisontissa. Cannonball spam. Vittu näitä kamikatseita tulee. Laava ukkoja. Joo, mäkin huomasin, että sinne oli semmosiakin tullut näköjä. 4 isoa mekkiä. 5. Ai. Aha. A ride has arrived. Haha, I'm the king of the hill. Sä juoksit tosi. Oh, se uksani tulee ihan kohta mun päälle. Se on mun oh shit. Se joku klopsuttaa. Ouch. Vittu. Nonni. Oh shit. Lilu. Ta-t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 a-
Pystyykö tuon? Eikä tää pysty vielä tässä tappamaan niinku oikeesti. No ei. Tai en tiedä, ammutaanpa ihan perkeleesti sitä, niin katsotaan. Koska kyllä se normaalisti olisi jo tästä nyt ruvennut helaamaan. No niin. Okei, no niin. Meni kyllä lähelle, vittu. Ne. Ouch! Kupais tulee sitä perkeleen kleeriäkin. Nää, täällähän pari. No, täällä on ihan muutama. Avatkaa ovi. Jos saatana näyttää yhtään tolta, kun tolta, samalta kuin Uktsan, niin saatana sign me the fuck up. Avaa hovi. Kuka selitti jossain vaiheessa, että Seppo Hovi soitti munallaan pianoa? Mitä? Oi vittu! Oi, auki! Eikö mä vaan muista, että joku selitti joskus, olisiko ollut jossain baarissa, että Seppo Hovi soitti munallaan pianoa? Okei. En muista se enempää. Tässä ei tullut sitä toista musiikkia, se olisi ollut niin paljon... Niin pitäis muuta ollakin. On se ennen kuulun. Se on niin paljon parempi. On se kuulunut ennen kyllä. Bugaa jotain moniin pelissä. Näköjään. Ai niin, se pitää saada se vitun säteen alle ensin. Jep, se pitää vähän niinku saada tähättyä siihen. Ehuttikin tietysti. Niin siis, miten tämä toimii? Se pitää saada tohon, missä on tuo kiiltävä kohta tuossa aika lailla keskellä tota areena. Ja silleen aika low HP:nä. Toi on ihan hyvä. Älkää ampuko sitä ennen. Onks kaikki aktivoitu? Ei oo vielä. Ei oo vielä. Se alkaa olemaan siinä kohdilla kyllä nyt. Niin se on joo. Tuo on vielä. Hyppäskö sinne joku vai? En tiiä. Koittakaa nyt saadaan vaan se pysymään paikoilla. Mä hyppäsin. Noniin. Joo. Tähän vittu, menikö toi yks pois päältä? Eikö? Tuossa oli just hyvin sinne hollille.
No nyt lähtee päälle. On pieni viive siinä. Ouch! Tänne päin. Ammuin sitä perseeseen. Mä katsoin, että kuulla meni sen perseeseen. Ei käänny tänne vitu homo. Noni, noni, noni. Shoot! Ei se ottanut. Joo, se on aivan liian. Tää ottaa uudesta. What the fuck? Okei, mä nautin tuo yhden. Mä pakotan houkutella sitä vähän tänne päin. Tuohon keskemmälle. No niin, tulee tänne nyt vitu homo. Gay. Ha! Gay! Ammuin suoraan sitä munnaa. Aika niin, nyt se olisi aika hollilla. Yksi puuttuu vielä. Lää ammu sitä hirveesti, no niin, nyt se alkaa rekeä. No, sitten vaan cannonballia. No kyllä me varmaan saa sen alas kolmestaan ihan. Uskoisin. No mä oon tässä viimeisen kohdalla, nyt se pitäis saa sen keskelle, niin mä hyppään ton. Joo, se, joo, ammuppa siellä tuo kosti justiinsa sitä vähän, niin se kääntyy sinne, niin se pyörii siinä paikalle. No niin. Silloin on sillä kyllä karvanen perse, pakko mieltä. Se on aika keskellä nyt. Vittu, no nyt jotain pojat. No niin, nyt. No niin, nyt. Hyppän. Satana, tehkää jotain. Noin, hyppäsin. Aktivoin. Käännypäs tänne päin, homo. Se on nyt ihan vituilla. Vai onko? Osuisko? Ei tai osu. Ei ihan. Se menee just ohi. Joo, meni just ohi. Se! Perse! Uusi yritys! Uudestaan vaan. No mut se oli jo lähellä. No oli. Au! Mä lähden aktivoimaan täältä. I'll activate my penis. Tää? Ei mitään. Tosta tulee vaan mieleen se South Partin jakso, jossa niillä se... Tuli se epidemia, jossa se munaara jäähti tai... Niin se gluteenisysteemi. Gluteenijakso. Your dick will fly off. No kyllä vitu. Se oli kyllä semmonen mitään vittu. Yks vittu. Mä voin yrittää houkutella sitä tänne päin. Oot sä Petteri siellä vastakkaisella puolella just. Mä oon hyppäämässä tähän puuttuvaan. Joo. Ja, hoidettu. Nyt, joo, hoitakaa nyt se sinne, mistä niitä raketteja nyt lentää. Ei vittu. Ei tää jalla ihan kohdalla. Ei oo. Koittakaa saa sitä vähän sinne päin. Joo, yritys on kova. Ammuin sitä munaa. Noni, nyt osu. Ei saatana. Ahaa, no, you died, asshole. I'm gonna crawl up your ass! Din, din, din. Noin. No ne. Sehän oli siinä. Kaikki secretit löytyy.